Vesijärven rannalla, vain 10 minuutin päässä Lahden keskustasta, seisoo Messilä. Paikka, jossa historia ja nykypäivä kulkevat rinnakkain. Kuin 2 vuoden aikaa. Ensimmäiset merkinnät tästä maasta löytyvät jo 1400-luvulta. Silloin Tiirismaan kylän pellot ja metsät olivat osa keskiaikaista Hollolaa. Ja elämä kulki vuodenkierron rytmissä. Vuonna 1634  3 taloa yhdistettiin kartanoksi. Siitä alkoi Messilän pitkä tarina. Sukupolvien työ, maatalous, käsityöläiset, myllyt ja tehtaat. Nykyinen päärakennus nousi vuonna 1910. Sen keltainen julkisivu on nähnyt juhlia, hiljaisia talviiltoja ja vuosisadan verran tarinoita. 1960-luvun lopulla Messilä kääntyy uuteen aikakauteen. Karjatalous väistyy ja tilalle syntyy jotain aivan muuta. Etelä-Suomen suurin laskettelukeskus. Salpausselän harjut tarjosivat täydellisen maaston rinteille. Ja siitä alkoi Messilän talvinen identiteetti. Tänään Messilässä on 10 rinnettä, 9 hissiä ja maisemat, jotka avautuvat Vesijärvelle asti. Aloittelijat ottavat ensiaskeleensa pikkukylässä. Kokeneemmat laskevat mustaa rinnettä tai krossirataa. Mutta Messilä ei ole vain laskettelua. Se on hiihtolatujen hiljaisuutta, lumikenkäpolkujen rytmiä, moottorikelkkojen jylinää ja talviiltojen lämpöä kartanon ravintoloissa. Ja kun lumi sulaa, Messilä muuttuu jälleen. Golfkenttä vihertyy. Polut avautuvat pyöräilijöille. Kartanon pihapiiri täyttyy kesätapahtumista. Messilä on paikka, jossa mennyt ja nykyinen hengittävät samaa ilmaa. Kartanon historia muistuttaa meitä siitä, että jokainen aikakausi jättää jäljen. Rinteet ja harjut taas kertovat, että muutos on luonnollista. Sama maisema voi olla koti, sekä rauhalle että vauhdille. Ehkä juuri siksi Messilä tuntuu niin omalta. Se on pala Päijät-Hämettä, joka on kasvanut, muuttunut ja silti säilyttänyt sydämensä. Messilä ei ole vain paikka kartalla. Se on kokemus, vuoden aikojen tarina ja kutsu palata aina uudelleen. Messilä. Historiaa, luontoa ja hetkiä, jotka jäävät mieleen.